No niin, kello rupeaa olemaan tuossa tasan, niin aloitellaan webinaaria. Eli odotellaan vielä muutama minuutti, että kaikki pääsee mukaan. Eli tosiaan tämä on meidän tämmöinen perinteinen webinaarisarja, missä käsitellään kaikkea rakennesuunnitteluun liittyvää sitten meidän ohjelmia. Ja tämä on suora lähetys, eli se tarkoittaa sitä, että te voitte sinne heittää kysymyksiä sinne kysymyskenttään. Eli siinä on semmoinen nosta käsi nappula ja siihen kun sitä painaa, niin sinne saa sitten kirjoitella kysymyksiä, eli ihan vapaasti kysykää, jos tulee jotain mieleen, niin mä yritän vastata. Jos joku kysymys jää vastaamatta, niin mä yritän sitten palata niihin aina webinaarin jälkeen. Ja tosiaan tänään oli tarkoitus katsoa tätä meidän FemDesign 21 ohjelmaa, ja mä olin jakanut tän nyt webinaarin kahteen osaan. Meillä on niin paljon tullut uutta tähän ohjelmaan, eli meillä on valtava kehitys tässä ohjelmassa ollut, ja sen takia tosiaan käydään tämä kahteen kertaan tai kahdessa osassa nämä uudet ominaisuudet läpi. Lyhyesti tässä on meidän tämän hetken Suomen tiimi, eli jos on jotain meidän ohjelmiin liittyvää, meihin saa tosiaan ottaa yhteyttä, eli siinä on kaikkien puhelinnumerot ja sähköpostit, eli ihan vapaasti ottakaa yhteyttä, jos tulee joku tekninen kysymys tai joku haluatte kokeilla meidän softaa, niin siitä otatte yhteyttä vaan rohkeasti meihin. Ja tosiaan nyt meillä tuli tämä uusi versio, ja kerran vuoteen aina tehdään isompi tämmöinen julkaisu meidän, ja sitten viisi pienempää vuoden aikana. Ja tosiaan tänä vuonna tullut yli 110 uutta ominaisuutta, ja tänään ei missään nimessä eikä seuraavassakaan kerätä kaikkea näitä käymään läpi. Käydään vaan tärkeimpiä ja yritetään käydä se mahdollisimman tehokkaasti ja nopeasti läpi. Eli mä näytän esimerkkejä sieltä täältä, minkälaisia asioita mä oon tehnyt tänne. Täydellinen lista löytyy tosiaan tuolta netistä, mitä kaikkea tänne on uutta tullut. Mutta käytännössä se on, meidän uudet ominaisuudet on tullut käyttöliittymään. Sitten on tullut mallinnukseen ja työkaluihin, mitä voi tuonne rakennella. Sitten on erilaisia analyysejä, mitä meidän ohjelmalla voi tehdä. Sinne on tullut uusia analyysityyppejä kokonaan. Sitten on tullut mitoitukseen paljon uutta, varsinkin betonimitoitukseen, mutta myös muihin teräsmitoitukseen ja puumitoitukseen ja liittomitoitukseen. Sitten on tullut dokumentointiin ja varsinkin tuohon tietomallien siirtoon, eli IFC-mallien siirtoon. Ja meidän parannukset oikeastaan siis tänä vuonna on sinänsä poikkeuksellista, että hyvin paljon tullut noilta käyttäjiltä. Eli meillä on käyttäjät toivonut tänne ohjelmaan erilaisia asioita. Ja melkein puolet noista parannuksista, mitä on tehty, niin on tullut meidän käyttäjiltä. Ja sitten 60% on tullut niin kuin sisäiseltä kehitystiimiltä, mitä tänne on sitten kehitystiimi keksinyt kehittää itse lisää. Nekin tietysti lähinnä asiakkaiden toiveiden pohjalta. Ja tässä on meidän merkittävimpiä parannuksia nyt tänä vuonna. Eli käyttöliittymä on tehty kokonaan uudestaan. Sitten on tullut liittopilarien palomitoitus, IFC Export, eli aikaisemmin meillä oli IFC-mallin sisääntuontia. Tietysti muitakin sisääntuontitapoja oli, mutta nyt on tullut myös Export, eli saa tietomallin laskentaohjelmasta ulos. Sitten on importtiin tehty iso kasa parannuksia, eli ne uudet mallit tulee paremmin sisälle Teklasta ja Revitistä ja muista ohjelmista, ArchiCADista. Sitten meillä on tullut teräkseen epälineaarinen statiikkamalli, eli teräs pystyy nykyään myötämään, eli se tarkoittaa sitä, että voidaan laskea se teräs epälineaarisesti tuossa laskentamallissa. Sitten CLT-rakenteisiin tullut palomitoitus, mikä tänään katsotaan sitten läpi. Sitten tuulikuormaan on tullut kaksi muutosta, eli nyt sen pystyy laskemaan myös perustuen niiden jäykistävien seinien jäykkyyteen, eli tämä on tämmöinen tanskalainen menetelmä. Sitä ei hirveästi vähän sivutaan tänään, mutta siitä voidaan myöhemmin sitten puhua, jos joku kiinnostuu, niin näyttää sitten erikseen. Sitten on tullut pakkovärähtelyanalyysi, eli jos konerunko ja tämä koneiden aiheuttamia värähtelyä rakennusrungossa tai teollisuuskohteessa tai muissa kohteissa, niin semmoisen pystyy tekemään, eli ihan uusi analyysimenetelmä. Sitten rakennusten kerrosten ominaistaajuus, eli jokaisesta kerroksesta näkee alimman ominaistaajuuden. Esimerkiksi puunormi sanoo, että rakennuksen välipohjan ominaistaajuus pitää olla yli 8 Hz, niin nyt se näkee isostakin rakennuksesta yhdellä silmäyksellä, että mikä se alin ominaistaajuus on kerroksittain. Sitten betonin seiniin, katsotaan tätä tänään, niin miten pystyy laskemaan tuon nurjehduskertoimen eurokoden mukaan noille betoniseinien mitoituksessa. Sitten on tullut seinän päätepisteiden lävistys.
ja paljon paljon muutoksia tuohon meidän raudoitukseen, eli jos noita viivamalleja tai pilareita palkkia raudoitetaan tai laattoja tai seiniä, niin niiden editointiin, piirtoon liittyen, mitoitukseen liittyen on tullut paljon paljon uutta. Ja sitten on vielä parannettu meidän epälineaarista analyysiä, eli jos tehdään epälineaarinen analyysi, niin se iteroituu nopeammin ja siitä saa paremmin tulokset irti. Eli tässä on vain esimerkki, eli siis jos on 110, niin tämä on vain pieni, tai tässä on niin kuin nostettu muutama tärkeämpi esille. Eli lähdetään, ensin muutama sana vielä, että jos teitä kiinnostaa enemmän, niin meillä on nykyään tuo ohje melkein kokonaan tämmöisessä wikimuodossa, eli tuolta netistä löytyy, eli FemDesign Wiki, niin sieltä löytyy se täydellinen lista, eli menette tuohon nettiosoitteeseen ja sitten sieltä katsotte, että mitä uutta FemDesign 21. Ja sieltä löytyy sitten, siellä on nettisivuutta jaettu, eli siellä voi linkeillä seurata ja sieltä löytyy kaikista ominaisuuksista muutaman sivun verran kirjoitettuna ja vähän niin kuin käyttöohjeet, että jos te olette ohjelmaa aikaisemmin käyttänyt. All right, mutta lähdetään katsomaan, eli meillä on tullut yksi uusi juttu, mikä voi auttaa paljon suunnittelijoita Suomessa, eli meille tullut uudestaan lumikuormageneraattori, eli tämähän meillä aikaisemmin oli FemDesignissa tämä lumikuormageneraattori, ja se oli hyvin yksinkertainen, eli se vaan käytännössä teki tasasta lumikuormaa katolle ja otti vaan katon kalteavuuden huomioon, mutta sitten siinä on se ongelma, että se lumikuorman laskenta voi olla monimutkaisemmissa kohteissa paljon paljon hankalampaa. Ja katsotaan ensin, mitä Suomen Kansalliliite sanoo siitä lumesta, eli siis ensinnäkin meidän pitää huomioida suojaisuuskerroin ja lumen maa-arvo ja sitten toi lämmön johtavuuskerroin CT, ja tuossa on Suomen kartta, eli tästä voitte sen lumen maa-arvon selvittää, että se nyt ei ole mikään temppu, se löytyy tuosta kartasta. Mutta sitten on suojaisuuskerroin, eli nyt kun tämä ohjelma lähtee kysymään sitä suojaisuuskerrointa, niin tiedätte, mistä se tulee. Eli se riippuu, mikä on se rakennuksen lyhyempi, katon lyhyempi sivu, niin silloin me joudutaan laskemaan se vähän suojaisempana, joudutaan kasvattaa lumikuormaa. Eli tuossa näkyy sitten vaikka, että jos rakennuksen pitkän sivun suhde lyhyempää, vaikka 1:2, niin meidän suojaisuuskerroin kasvaa 1,2, eli se katon lumikuorma kasvaa, eli tämä pitää huomioida se rakennuksen. Jos on hyvin iso rakennus, niin se kerää enemmän lunta kuin pieni rakennus. Ja sitten tuo CET, eli jos katto on lämmin, niin se tietysti sitä voidaan pienentää, ja tässä nyt lukee, että tulee huomioida se jollain tavalla, mutta sitä voidaan pienentää, ja tämä voidaan huomioida meidän ohjelmassakin nykyään. Mutta kumminkin vähintään 50 kiloa neliömetrillä pitää olla toi lumen suuruus. Sitten jos meillä on tilanne, että lumi liikkuu tuolta korkeammalta katolta, eli meillä on vaikka kaksi rakennusosaa, eli matalempi ja korkea, niin tämä pitää tietysti ottaa Suomen Kansallisen liitteen mukaan huomioon, eli laskee lumikuorma tasaiselle katolle ja sitten kinostunut lumi. Ja tämä koostuu kahdesta osasta, eli tuulen kasauksesta ja sitten sieltä korkeammalta katolta valuva lumi. Eli se on jaettu kahteen osaan. Ja Suomen Kansalliliite sanoo, että siis kinostumispituus LS on pitää olla pienempi kuin 6 metriä, tuossa lukee kinostumispituus. Ja sitten tuo yläraja, Suomen Kansalliliite sanoo ylärajan tuolle lumikertoimelle, eli maan lumiarvon kerrotaan tuolla kertoimella, eli 0,8 ja 2,5 välillä pitää olla tuo. Eli toi kannattaa tarkastaa, että se menee yli. Ja sama pätee näihin, jos teillä on joku este tuolla keskellä kattoa, joku lumieste tai pystyseinä tai joku muu, niin se samalla tavalla kinostaa sinne, mutta siinä on se kinostumispituus 6 metriä. Ja sitten on vielä pari muuta asiaa, eli räystäältä voi tippua lumi. Ja yleensä Suomen Kansallisliitteessä on tämmöinen ohje, että yleensä tätä ei tarvita, no mitä se nyt sitten tarkoittaa, mutta joka tapauksessa meillä on nyt mahdollisuus ottaa tämä huomioon ohjelmassa. Ja sitten on toinen on lumiesteiden mitoitukseen, eli tässä on kaava, millä te voitte mitoittaa lumiesteitä. Tämä on myös mukana nykyään ohjelmassa. Eli me voidaan ottaa nämä kaikki asiat huomioon. Katsotaan itse, miten käytännössä se on tehty tuohon ohjelmaan. Eli mennään tähän malliin käsiksi ja katsotaan, miten se tähän malliin nyt sitten syötettäisiin. Eli tässä on ihan tavallinen teräsrunko, mutta tämä toimii yhtä hyvin betonirungolla. Ja se, mitä tänne nyt sitten tehdään, niin tämä rakennusrunko, jossa on tämmöinen niin kuin ei-levytetty runko, se on palkkirunko, niin me joudutaan sitten tekemään siinä kuormapinnat. Ja tässä näette taas yhden uuden ominaisuuden, eli tänne pystyy näitä rakennuksessa, täällä on kerrokset niin kuin AutoCADissäkin tai muissa ohjelmissa, niin näitä pystyy hakemaan. Eli tähän nykyään on tehty hakutoiminto, eli jos tuohon kirjoittaa jotain, niin nämä rakennuksen kerrokset, erilaiset ominaisuudet löytyy täältä helposti. Esimerkiksi kirjoittaa tuohon konkreetin, näkee kaikki, mitkä liittyy betoniin, nämä kerrokset tässä mallissa.
eli ne saa nopeasti piilotettua sitten. Mutta otettiin noin kuormapinnat näkyviin ja sitten mennään tänne kuormat välilehdelle meidän ohjelmassa. Ja nyt tämä ohjelma on jaettu vähän eri tavalla, eli aikaisemmin meillä oli suoraan tuulikuormien alla kerrottiin, että mikä on katto ja mikä on seinä. Nykyään se on irrotettu, eli tänne on tullut yksi nappula lisää tähän ohjelmaan, ja se on sitä varten, että sitä samaa informaatiota käytetään myös lumikuormien tuottamiseen, eli otetaan taas toi kuormapaneeli. Eli tässä Climate Load Panel, tai niin kuin, mikä tämä nyt on ympäristökuormien kannalta tämä niin kuin julkisivu, niin tässä kerrotaan, mitä nämä julkisivut on. Eli tänne rakennukseen jokaiselle sivulle kerrotaan, että onko nämä ulkoseiniä, onko nämä kattoja vai onko nämä harjakattoja vai tasakattoja. Ja tällä perusteella se pystyy tuottaa sitten tuulikuormat ja lumikuormat. Eli tämähän meillä oli aikaisemmin, mutta se oli täällä tuulinappulan alla, eli nyt se on tässä uutena nappulana. Ja otetaan täältä julkisivu, painetaan hiiren oikealla julkisivua ja sitten se kysyy vielä kerran ulkopuolta. Ja nyt tänne ilmestyy tuommoinen teksti ja nuoli, joka kertoo nyt, että tuossa on julkisivu ja ulkopuoli on tuolla. Klikataan tuota sivua ja se on julkisivu. Mä olin jo tehnyt tälle pääosan rakennukselle tämän samaan aikaan. Ja nyt meidän pitää vielä määritellä, että toi on katto, että se ymmärtää, että toi osa kerää lunta. Ja meillä on täällä sitä varten pulpettikatto, tasakatto ja harjakattonappula. Ja toi nyt tässä tapauksessa tämä lisärakennus on tasakatto ja tasakatos vielä pitää kertoa se pääkaton suunta. Eli nyt siinä tulee tuommoinen teksti, että flat roof. Eli tämä on se ainoa, mitä se edellyttää nyt siihen osalta, että lumikuormat voidaan tuottaa. Eli sen pitää ymmärtää, että tämä on harjakatto, tämä on tasakatto, tämä on julkisivu ja tämä on seinä. Ja sitten mennään tuonne lumikuormanappulaan ja täällä löytyy tämmöinen hyvin yksinkertainen dialogi, jolla tämä sitten tämä lumikuorma määritetään. Ja se, oikeastaan se määritys on kaksiosainen, eli jos tänne halutaan jotain erityisiä, jotain muutakin kuin pelkkä tasainen lumikuorma. Tänne pitää kertoa, että missä meillä on lumiesteet. Sitten meidän pitää kertoa, että missä mahdollisesti on niitä pystyseiniä. Eli jos vielä palataan tuohon muutama taaksepäin, eli missä meillä on pystyseinät ja missä meillä on mahdollinen korkea rakennus ja missä meillä on lumiesteet meidän rakennuksessa. Eli tämähän on vaan laskentamalli ja tästä se ei suoraan sitä voi ymmärtää. Ja sitä varten on tämä ensimmäinen kynänappula. Tällä se määritellään. Ja tällä nappulalla, tällä isolla sitten kerrotaan, mitä me määritetään. Eli me voidaan määrittää sahakatto. Attic wall tarkoittaa niitä esteitä keskellä seinää tai reunassa. Tuolla on esimerkki. Korkea rakennus, sitä voidaan käyttää esimerkiksi tässä. Ja snow fence tarkoittaa lumiestettä, eli toi on se lumiesteen määrittäminen. Eli tehdään ensimmäinen määritys, eli tehdään vaikka joku este, mikä estää sen tai voi mahdollisesti kasata sitä lunta. Eli tähän voidaan sanoa se korkeus, eli mitä korkeamman laitatte, niin sitten tietysti sitä enemmän se kerää sitä lunta. Eli se voisi lukea sen tästä mallista, mutta tähän on tehty kumminkin sillä tavalla, että käyttäjä voi itse vielä muuttaa sen sitä varten, että pystytään varmasti käyttäjä niin kuittaa sen, että mikä se korkeus on. Eli tällä tavalla se menee. Ja sitten me käytännössä vaan hiiren oikealla valitaan yksi lumikaton palanen ja piirretään sinne viiva. Ja nyt tuohon tuli tuommoinen teksti attic, eli se tarkoittaa nyt sitä, että siinä on este, joka voi kasata lunta. Ja siis täältä se valittiin, eli meillä oli täällä toi valittuna toi attic. Ja tietysti se saman voi valita myös tuohon sivuun, jos haluaa. Meillä on myös tämmöinen makro, joka automaattisesti tunnistaa nämä osat, mutta jos te haluatte itse ihan varmasti sanoa nämä korkeudet, mitä näihin tulee, niin silloin se parempi tapa on, että te täällä itse määritätte sen, eli painatte tuosta. Mä voin kohta näyttää, miten toi taikasauva toimii siinä, mutta se automaattisesti tunnistaa näiden kuormapintojen avulla noi mahdolliset lumiesteet. Eli tonne, ja sitten klikataan sitä viivan alkupäätä ja loppupäätä. Eli tuossa oli nyt mahdollinen pystyseinä. Sitten lumieste, kokeillaan sitä. Eli tässä on lumieste, käsky. Ja nyt se kysyy tätä lappeen leveyttä. Taas se voisi lukea sen suoraan, tuolla taikasauvalla sen saa suoraan, mutta parempi, että käyttäjä itse kertoo. Eli meillä oli siinä lumiesteen kaavassa, meidän piti tietää, että mikä oli se lappeen lumikuorma, mitä se lumieste tukee. Ja sitä varten se kysyy sitä lappeen pituutta, eli pannaan tuohon vaikka 8 metriä. Sitten klikataan jotain reunapalaa täällä ja sitten piirretään se lumieste mahdollisesti, mihin se tulee, eli vaikka tuohon ja sitten voidaan vielä laittaa se toinen lumieste tänne, eli vaikka tuosta tuohon ja nyt sinne tuli lumieste. Ja tietysti täällä, missä lumiesteitä ei ole, niin sinne sitä lumiestekuormaa ei synny.
ja sitten voidaan vielä kokeilla tätä viimeistä vaihtoehtoa, eli korkearakennus. Ja tässä on nyt tämmöinen vaihtoehto, että lumen liukuminen on estetty, eli se lumikuormahan koostui kahdesta osasta, eli se koostui siitä, että meillä tuuli kasaa sitä, ja sitten sitä siirtyy korkeammalta rakennusosalta. Jos se korkeamman osan rakennuskaltevuus on hyvin pieni, niin kuin meidän tapauksessa, niin silloin tätä myy-ässää ei ole, eli sitä ei niin kuin liu sieltä korkeammalta katolta. Mutta jos se olisi jyrkkä katto, niin silloin jos tämän ottaa pois päältä, niin silloin tuo korkeamman katon lumi voi valua siihen, ja se kasvaa se kinostuminen, eli... Mutta jos tuon laittaa päälle, se voidaan estää. Eli se voitte itse sitten käyttäjänä sanoa sen. Eli tässä taas samalla tavalla kuitataan nämä, jos te tosiaan ette halua sitä automatiikkaa käyttää, niin sitten käyttäjä joutuu itse kuittaamaan. Eli tuossa on korkeusero, jännemitat ja lappeenmitat. Ja sitten vaan klikataan tuota reunaa ja piirretään se rakennus sinne. Eli tuolla tavalla. Ja nyt siinä lukee tall building tuossa. Nyt kun nämä määritykset on tehty, eli sanottu, että missä on lumiesteet, missä on mahdollinen este, joka voi kasata lunta, ja missä on viereiset rakennukset, niin sen jälkeen voidaan sitten tuottaa nämä lumikuormat. Ja tietysti näitä voi aina jälkikäteen mennä muuttamaan, eli jos tuota haluaa, niin tässä on tämä kysymysmerkki sitä varten, että voitte näitä parametreja mennä muuttamaan. Sitten vielä täällä on yksi käsky, panel properties. Mitä me tätä voidaan käyttää? No se on sitä varten, että kun me puhuttiin sitä lämmönjohtavuuskertoimesta, eli meillä onkin katto, mikä mahdollisesti onkin lämmitetty, tai siinä on kattoikkuna. Te voitte tällä pudottaa sitä lumikuormaa, eli tämä on se lämmönjohtavuuskerroin. Pitäkää huoli, että se ei mene alle se 50 kilon sitten kumminkaan, mutta CT1 on se normaali, eli se on kylmä se katto. Ja sen jälkeen tässä on viimeinen nappula, joka tuottaa ne lumikuormat, eli tuossa on peruslumikuorma maassa, eli tuon se katsotte siitä kartasta, eli vaikka 2,5, ja sitten sen jälkeen tässä on se altistuminen, eli jos on hyvin iso rakennus, niin kuin oli puhetta, niin silloin me joudutaan jotenkin huomioimaan, miten se menee. Normaali vaihtoehtohan on tämä tuulinen paikka, normaali tai suojainen, joka on 1,2, mutta isoilla rakennuksilla me voidaan sitten vielä kasvattaa sitä. Ja se syy on siinä sitten, että minkä takia tämä voi kirjoittaa tähän, eli jos te haluatte itse sillä suojaisuuskertoimella, haluatte jotain muuta kirjoittaa, niin kuin kansallinen vaatii, te voitte tähän sen aina kirjoittaa sen suojaisuuskertoimen. Mutta tämä nyt on normaali rakennus ja tässä ei ole mitään ihmeellistä, niin mä menen tuolle. Ja vaihtoehdot on, eli me voidaan tehdä tasainen lumikuorma, tai me voidaan tehdä poikkeukselliset lumiolosuhteet, mitä yleensä Suomessa ei käytetä. Ja jos tämän Generate Drifterin ottaa pois päältä, se tekee pelkän tasaisen lumen. Jos me laitetaan tämä päälle, se tekee lumikuorman, joka on siirtynyt, eli eri lappeilla eri kuorma ja sitten ne korkeammalta katolta siirtyneet lumet. Eli pannaan toi päälle, niin me saadaan täydellinen lumikuorma tähän. Ja tässä on vielä lumen psi-kertoimet valmiina. Ja sitten painetaan OK:ta. Ja tänne valmiina syntyy kuormatapaukset. Eli ensinnäkin meillä on tavallinen tasainen lumikuorma täällä katolla. Eli nyt tänne on määritetty 2,0, eli se tulee suoraan siitä muotokertoimesta. Eli meillä oli 2,5 maassa, 0,8 muotokerroin. Ja sen lisäksi tänne matalamme katolle tuli 2, eli tämähän ei ollut mikään kummonen operaatio. Se, missä meillä on lumiesteet, meillä syntyy vaakakuorma tonne. Katsotaan, se ei ollut vaan kysymyksiä kenellekään. Hyvä. Ja samaten täällä, missä on lumieste, niin sinne syntyy vaakakuorma. Eli jos teillä on räystäällä jotain elementtejä, mihin mahdollisesti syntyy noita tai lumieste voi tuottaa kuormaa, niin sitten se tulee mukaan näihin parteen mitoitusvoimiin ja räystään mitoitusvoimiin. Okei, mitä muuta tämä tekee? Sitten tämä tekee siirtyneen lumen. Eli nyt tässä tapauksessa tuolta korkeammalta katolta siirtyneen lumen. Sitten meiltä löytyy lumikuorma, missä meillä on täällä puolella lappeella 2 kilonewtonia ja täällä toisella lappeella 1 kilonewtonia. Eli nyt me ollaan vuorotellen, lumi on siirtynyt toiselta lappeelta tuulen vaikutuksella toiselle lappeelle. Ja samaten toistepäin, eli nyt meillä on täällä lappeella 1 kilonewtonia ja täällä 2 kilonewtonia sitä lumikuormaa. Sen lisäksi meillä on sitten niitä mikä tämä nyt on, tämä attic, eli täällä on tämä este, niin se kasaa tuohon lunta. Ja tuosta näkyy sitten se maksimiarvo, mihin asti se kasaa sen lumen. Ja tuossa tietysti katto loppuu kesken, niin se ei kasaa yhtään pidemmälle. Ja samaten näin päin. Ja nyt teidän pitää vaan kansallisen liitteen mukaan katsoa, että se kasautumispituus ei ylitä sitä 6 metriä, mikä oli se kansallisen liitteen vaatimus. Tai tietysti ylimitoitushan ei koskaan haittaa. Ja tässä on sitten siitä korkealta katolta siirtynyt lumi, eli sinne tulee vielä 200 kiloa päälle tuohon. Ja se riippuu siitä katon kulmasta, eli jos se on riittävän jyrkkä, niin sitten sinne tulee myös se katolta siirtynyt lumen osuus tähän päälle.
nyt siinä on pelkkä tuulen kasamaosuus. Ja taas sama homma, eli katsokaa, että toi ei ylitä sitä kansallisen liitteen maksimivaatimusta, mikä oli se 2,5 oli se myykertoimelle se maksimiarvo, eli tuolla, jos katon pinta-ala on 6,4, eli tuossa. Mutta täällä saa käytännössä Suomen kansallisen liitteen mukaan tehtyä nämä lumikuormat suht helposti rakennukseen. Tuulikuormathan meillä on ihan samalla tavalla kuin ennenkin, eli jos me painetaan tuosta, niin me saadaan suoraan tänne tuulen perustuulen nopeuden ja maastoluokan perusteella tuulikuormat, ja tässä ei sinänsä mitään on muuttunut sen osalta, eli tänne tulee kuormat niin kuin ennenkin. Se, mikä tässä on uutta sen sijaan, niin meillä on tullut pari uutta tuulikuormageneraattoria, eli tähän on tullut tämmöinen kuin jäykistävien seinien kuorma, ja mitä tässä tämä tekee, mä en nyt tällä mallilla sitä voi näyttää, enkä tänään nyt aio käydä läpi meidän loppuaika, mutta tässä pystyy jokaiselle seinälle kertomaan seinän jäykkyyden, ja seinän jäykkyyden ja kiertokeskiön perusteella tämä ohjelma pystyy jakamaan suoraan jäykistäville seinille noi kuormat, eli tämä perustuu tanskalaiseen menetelmään. Mutta tätä, niin kuin sanoin, niin tätä me ei käydä läpi, että jos teitä kiinnostaa, niin tässä on ne kertoimet, eli sinne pannaan alfa 1, alfa 2, alfa 3 kertoimet, jotka riippuu siitä jäykistävän seinän geometriasta. Seinien sijainnin perusteella voidaan sanoa ja jäykkyyden perusteella voidaan sanoa se kiertokeskiö ja kiertokeskiöiden perusteella voidaan sitten sanoa, että miten se mahdollinen tuulikuorma jakautuu sitten tässä rakennuksessa. All right, mennään seuraavan ominaisuuden pariin, eli katsotaan vähän miltä näyttää toi CLT:n palomitoitus tässä uudessa FEM-designissa. Eli aikaisemmin meillä oli CLT:n toi mitoitus, mutta nyt on tullut myös palomitoitus. Ja tässä näette yhden ominaisuuden, mikä on tullut lisää. Eli jos meillä on liitoskirjastoja näissä rakenteissa, eli meillä on CLT-liitos, me ollaan päivitetty sitä, niin me voidaan päivittää suoraan rakenteessa kaikki 400 liitosta tai miten paljon niitä ikinä olikaan siinä rakenteessa. Ja vähän yleisesti, mitä meitä löytyy CLT:stä, niin meillä tosiaan on, meillä pystyy mallintamaan nämä CLT:t ja sen lisäksi CLT:hen pystyy syöttämään saumat, eli me pystytään syöttämään kokonainen CLT-kenttä yhdellä kertaa ja se automaattisesti jakaa sen elementteihin. Sen lisäksi täällä lukee, että täällä on CLT-liitos epälineaarinen, eli me voidaan joka ikiseen CLT-saumaan syöttää sauma-ominaisuuksia. Ja nyt tässä tapauksessa meillä nyt on vaikka toi CLT-levy. Täällä on nämä saumatiedot, voidaan mennä vaikka katsoa, mitä me ollaan näihin CLT-saumoihin syötetty. Eli täällä on CLT-liitos epälineaarinen, ja tänne voidaan tosiaan nykyään kirjastoida nämä liitokset. Ja tänne pystyy sanomaan ne jousivakiot, eli nyt tänne on syötetty, että vetopuolella se edustaa niiden ruuvien jousivakiota. Ja puristuspuolella se taas on hyvin jäykkä, eli tässä on epälineaarinen liitos, puristusvetoliitos. Ja se, mikä tässä on hienointa, niin tässä lukee nyt, että sama kaikille laskennoille. Eli me voidaan jokaiselle yhdistelylle erikseen sanoa se KSR-kerroin, mikä on nimenomaan se puunormivaatimus. Eli meillä on erilainen KSR-kerroin murtorajatilassa, erilainen liitoskerroin käyttörajatilassa. Ja me voidaan huomioida se viruma myös, liitoksien viruma siinä puurakenteessa. Eli se KSR voidaan sanoa jokaiselle analyysityypille erikseen, ja niin tässä rakenteessa onkin tehty. Jos mennään katsomaan tätä rakenteen siirtymätilaa, niin kaikkialla sinne, mihin syntyy voimakasta vetoa, niin ne siirtymät on hyvin isoja. Eli siellä se ruuvit toimii vetopuolella, ja sitten taas puristuspuolella nämä saumat pysyy hyvin kasassa. Okei, mennään katsoa sitä mitoitusta, mutta sitä ennen pari sanaa tuosta palomitoituksesta. Eli Eurocode 5, mikä on tämä meidän puunormi, niin se ei suoraan käsittele CLT:n palomitoitusta. Ja tämä nyt on tehty periaatteessa samalla tavalla kuin liimapuulle, eli ehkä kun uusi Eurocode-versio tulee, niin tähän tulee selkeämpi kanta sitten tähän näin. Mut meillä on oletuksena valittu hiiltymisnopeudessa 0,65, jonka käyttäjä voi sitten itse valita, jos tietää paremmin. Ja meillä on myös erikoisuutena, että me ollaan huomioitu delaminaatio siinä palotilanteessa. Eli se tarkoittaa sitä, että normaalisti kun puutavara palaa, se palaa tämän käyrän yksi mukaan, eli sillä on tasainen hiiltymisnopeus. Mutta jos me palasuojataan se materiaali, niin silloin se palasuojamateriaali suojaa sitä tiettyyn ajan hetkeen asti. Ja sen jälkeen, kun se palasuojaus pettää,
eli se on tämä hetki TF, niin silloin kun se palosuojaus pettää ja irtoaa siitä rakenteesta, se hiiltymisnopeus kiihtyy, eli tämä on yllättävä ilmiö, eli siinä käy sillä tavalla, että se hiiltymisnopeus palosuojauksessa, sen aluksi se palaa hitaammin, mutta sen jälkeen kun palosuojaus putoaa pois, se kiihtyy, ja tämä sama ilmiö on havaittu CLT-rakenteessa, ja tämä on myös tehty meidän ohjelmaan, eli se idea on se, että ensin kun se CLT lähtee palaamaan, se palaa sillä tavallisella liimapuun hiiltymisnopeudella, sitten kun me päästään lähelle tähän kerroksen rajaa, siinä tapahtuu delaminaatio, se toimii palosuojauksena, mutta sitten sen jälkeen se suojaa sitä osittain, mutta se tekee sen haitallisen ilmiön, että se kiihtyy se palo sen jälkeen, kun se kerros irtoaa täältä. Eli silloin me käytetäänkin erilaista hiiltymisnopeutta. Ja sitten kun 25 milliä on palannut puuta, niin sitten taas palaa niin kuin tavallinen puutavara, eli mennään normaalilla hiiltymisnopeudella. Ja tällä tavalla se pikkuhiljaa se puu hiiltyy. Me voidaan laskea myös tällä tavalla, jos te haluatte, eli jos teidän mielestä tämä on oikeellisempi malli, eli se kysyy se käyttäjä sitä tai se kysytään käyttäjältä sitä, että miten se halutaan palomitottaa. Ja täällä on se K3-kerroin, joka määrää sen hiiltymisnopeuden silloin, kun se palosuojaus irtoaa tai kerroksen delaminaatio kuluu pois, niin sen jälkeen, tai ollaan menossa tuossa, niin mikä on se kiihtyneempi palovauhti sen jälkeen, kun se alempi kerros putoaa pois. Eli palosuojauksen irtoamishetke, tai sitten kun palo ylittää sen laminaatiorajan. Ja sitten meillä löytyy myös CLT:n palosuojaus, eli palaa pystyy siis hidastamaan joko sillä tavalla, että meillä on joku liitetty rakenne, joka vain hidastaa sen hiiltymisen alkuaikaa, tai sitten me voidaan suojata sitä CLT:tä levytyksellä. Ja levytykselle meillä on suoraan tässä tämä K2-kerroin, joka kuvaa sitä hiiltymisnopeutta silloin, kun siinä on se levy kiinni, ja sitten sen jälkeen tietysti se irtoaa ja se kiihtyy. Jos meillä on kiinteä osa, niin silloinhan siinä ei tule sitä delaminaatioilmiötä, että silloin sitä ei huomioida. Tuossa on toi K2, ja sitten jos meillä on kivivilla, niin tuossa on toi K2. Eli nämä kaikki käyttäjä pystyy syöttämään siihen ohjelmaan. Ja tämä beta-n tarkoittaa hiiltymisnopeutta, eli tuossa on se suoraan se kaava, miten se K2 huomioidaan ja miten se K3 huomioidaan, eli tämä kiihtynyt palo. Eli katsotaan, miten se on sitten tuonne ohjelmaan tehty. Eli mennään puumitoitusvälilehdelle. Ja vaatimuksena meillä on tässä vaiheessa, että meillä on yksi paloyhdistely, eli voidaan vielä katsoa tuolta se, että mitä meillä pitää olla. Eli meillä pitää olla palokuorma, eli täällä on kuormatapaukset ja siellä pitää olla palokuorma. Ja sitten meillä pitää olla kuormayhdistelyt, tässä on kuormayhdistelynappula. Meillä pitää olla yksi palotyyppinen kuormayhdistely, johon pannaan tämä palokuorma. Ja sen jälkeen voidaan tehdä se palomitoitus, eli mennään puumitoitukseen. Ja täällä on tavallinen CLT-mitoitus, eli täällä voidaan mikä tahansa elementti tarkastaa normaalitilanteessa. Kestää hetken riippuen, meillä on aika iso levykenttä tuossa, niin siinä menee joku parikymmentä sekuntia, kun se sen laskee. Ja sen lisäksi voidaan laskea se palotilanteen käyttöaste. Eli nyt meillä on tässä esitettynä tuo palotilanteen käyttöaste, ja se löytyy tästä, eli tässä on CLT:n palo. Ja nyt tässä on käyttöaste se, että se menee yli 100, eli se tarkoittaa, että se ei kestä siinä palotilanteessa. Ja meidän paloasetukset löytyy tästä, eli tässä voidaan asettaa ne paloasetukset joka ikiselle elementtikentälle erikseen, eli klikataan vaikka välipohjaa tuolla. Ja tuossa on ensinnäkin palon kesto, eli siihen voi laittaa 30 minuuttia, 40 minuuttia, 60 minuuttia, mitä se nyt onkin. Sitten on se hiiltymisnopeus, eli se 0,65, mikä oli oletuksena. No sen voi käyttää itse yliajaa, jos tiedätte paremmin ton puun hiiltymisnopeuden. Mitäs muuta löytyy? Sitten meillä on se delaminaatioefekti, eli normaalisti se K2 on kakkonen, se oli jossain tässä sanottukin, eli täällä. Anteeksi, toi K3, eli tuolla se kiihtyminen sen palon jälkeen, eli se on kakkonen, mutta jos te tiedätte sen paremmin, niin te voitte syöttää sen tähän kentään. Eli se tarkoittaa, että se kaksinkertaistuu se hiiltymisnopeus aina, kun mennään laminaatiokerroksen läpi tuosta. Ja 25 milliä, kun se on palannut, niin sitten se taas rupeaa palamaan normaalivauhdilla. Jos tähän laittaa rastit pois, niin silloin se laskee tasaisella palovauhdilla sen koko CLT-levyn läpi. Ja tässä on myös mahdollisuus sulkea pois, että jos siellä on hyvin ohut kantava kerros, eli alle 5 millin paksuinen kerros, niin sen jälkeen se poistetaan kokonaan siitä kantavuudesta. Ja tässä kuvassa voidaan ottaa kantaa sitten, että kummalta puolelta se altistuu palolle, vai onko se väliseinä, joka altistuu mahdollisesti kummaltakin puolelta. Ja lisäksi me voidaan ottaa kantaa tähän nurjahduskertoimeen palotilanteessa, eli palotilanteessa on oma nurjahduskerroin noille, jos CLT pääsee nurjahtamaan.
Ja sitten kun oli puhetta, että myös liittyvillä rakenteilla voidaan suojata, tässä on yksinkertaisin palosuojaus, eli se löytyy tästä. Eli tässä voidaan sanoa suoraan minuutteina se hetki, milloin se hiiltyminen alkaa. Eli täällä on joku ulkopuolinen rakenne, joka ei putoa sitä irti, ja tämä käytännössä vaan sitten siirtää sitä hiiltymisen alkamisaikaa. Mutta otetaan se pois ensin ja lasketaan tämä rakenne tällaisenään. Eli nyt täällä on laskettu tämä käyttöaste, ja sen jälkeen otetaan täältä raportti, eli tästä löytyy sitten suurennuslasilla tämä detailiraportti. Ja tämän saa mistä kohdasta tahansa. Ja meillä on kaksi vaihtoehtoa tässä palotilanteen raportissa. Eli meillä voidaan ottaa tavallinen mitoitusraportti, tai sitten me nähdään myös se jännitysjakauma palotilanteessa. Eli jos me otetaan tuo jännitysjakauma ja klikataan ensin hiiren oikealla kenttää, ja sitten klikataan sitä pistettä, vaikka missä me halutaan nähdä se. Ja jännitysraportti on tämmöinen, missä me nähdään vaan, tämä ei ole eurokodemitoitus, me tähän nähdään niiden kerrosten jännitys. Eli tässä näkee nyt, mikä on se efektiivinen poikkileikkaus. Eli tämä vaaleampi alue täällä on palannut pois. Eli tämä ei ole sitä enää olemassa tätä puutavaraa, mitä on täällä vaaleammalla puolella. Ja se tosiaan riippuu siitä, mitä tänne asetetaan. Nyt se oli laitettu altistumaan palolle kummaltakin puolelta. Eli tuo jännitysraportti, nähdään leikkausjännitykset ja vääntöjännitykset ja taivutusjännitykset palotilanteessa. Ja sitten toinen on tämä mitoitusraportti, eli voidaan ottaa mitoitusraportti. Ja tästä taas näkyy tämä altistus palolle kummaltakin puolelta, sitten materiaaliominaisuudet, sitten se efektiivinen poikkileikkaus, eli mulla oli nyt päällä se ominaisuus, että jos sillä on alle 5 mm kerroksia, ne poistetaan siitä, eli täällä on ollut ohut kerros, mutta koska se paksuus on ollut alle 5 mm, niin se on ollut palannut pois. Eli tämä on se, mikä siinä on tällä hetkellä jäljellä sillä palon hetkellä, mikä tässä nyt onkin. Ja sitten tässä näkyy nämä mitoituskaavat, eli taivutusjännitykset ja muut tässä palotilanteessa. Eli täällä on kysymys, eli jos oikein ymmärsin, niin tasopinnan palossa ei erikseen huomioida 5 mm kerrosta, joka palossa on muuttunutta puumateriaalia, eikä siksi lasketa lujuuteen mukaan, vaikka se ei ole varsinaisesti hiiltynyttä puuta. Kyllä sitä varten se on. Eli siis sä voit itse sanoa sen, ja se oli muistaakseni 5 mm tuossa asetuksissa, se, eikä 7, mutta kyllä. Eli se kyllä vaikuttaa se 7 mm kerrosten hiiltymisnopeuteen, mutta sitä ei lasketa enää lujuuteen, eli se ei näy enää kerrosten jännityksessä, ei näy sitä 5 mm kerrosta enää siellä. Katsotaan vielä nopeasti, oliko se nyt 5 mm vai 7 mm. Eikö se voit itse määritä, eli jos haluat sen 7 mm, niin se voit itse kirjoittaa tuohon sen 7, eli se voit itse määrätä, mikä se on semmoinen kerros, mitä ei voida enää laskea lujuuteen mukaan. Mutta se edelleen hidastaa paloa. Eli otetaan uudestaan se raportti vielä auki sieltä. Ja tässä on sitten lopussa vielä yhteenveto, mutta tässä on käytännössä kaikki, mitä meidän normaalissakin CLT-mitoituksessa. Ja sen lisäksi täällä on vielä sitten toi vääntö, jos meillä on leikkaavia seiniä isoissa rakennuksissa, niin meillä on myös tämä, jos liimaus puuttuu pitkältä sivulta, niin meillä on se liiman tarkastus, eli se liimalla on kapasiteetti siirtää se kiertävä jännitys lautakerroksesta toiseen, se löytyy myös, ja siihen vielä summataan tämä tasoleikkaus, eli tässä on käytännössä kaikki, rolling shear, taivutus, pystyleikkaus, tasoleikkauksesta aiheutuva pyörivä jännityskenttä. Ja tämä on hyvin samantyyppinen kuin toi murtorajatilamitus sillä erotuksella, että tästä löytyy toi palotilanne. Okei, sitten vielä oli puhe siitä palosuojauksesta, eli nythän tuossa oli mahdollisuus laittaa se palon alkuhetki, mutta sitten täältä löytyy myös varsinainen palosuojaus, eli tässä on tämä salamanappula tässä palomitoituksessa, ja täältä löytyy sitten palosuojausmahdollisuus, eli painetaan vaikka ja täällä on mahdollisuus suojata se joko kipsilevyillä, tai sitten oli noita kivivillaa, tai sitten jos teillä on joku oma materiaali, niin täällä on myös tämmöinen user defined, eli silloin te käytännössä vaan kerrotte nämä parametrit, ja tietysti täältä löytyy myös tämä K2, joka on se palonopeuden muutoskerroin sitten, kun siellä on se suojaus päällä. Eli tähän periaatteessa voi tehdä minkä tahansa levytettävän rakenteen sitten, jos siitä ei löydy jotain, eli nyt tässä tapauksessa tähän voi laittaa vaikka jonkinlaisen levytyksen, otetaan vaikka tuosta nyt tuommoinen noin, ja sitten painetaan niin se automaattisesti sitten hakee siihen oikein levytyspaksuuden, jolla se voidaan se palosuojaus toteuttaa. Ja sitten samaten se käyttöaste putoaa sitten alle 100.
Eli nyt se käyttöaste on ok ja nyt se kertoo, että miten paljon me tarvitaan sinne tota palosuojausta tähän rakenteeseen. Eli tuossa lukee sitten, mitä sinne on laitettu. Eli nyt siinä on kaksikerroksinen kipsilevy. Okei, ja 9 milliä toi suojauspaksuus, mikä riittää tämän rakenteen suojaamiseen, eli yhdellä levylläkin päästäisiin. Ja totta kai siitä saa sitten raportin, mutta se näkyy sitten vaan täällä sitten sellaisena, että se isompi osuus siitä on jäljellä siitä rakenteesta. Ja nyt mulla oli se 5 milliä, niin nyt tuolle jäi toi ohut kerros, ja se johtuu siitä, että se on yli sen määrätyn paksuuden, minkä käyttäjä sanoi, eli se 5 milliä. Mutta tässä oli toi pähkinänkuoressa toi meidän uusi palomitoitus. Alright, katsotaan sitten vaikka noita betonimitoituksen uusia asioita. Eli katsotaan ensin yksinkertaisin asia, mitä meille on tullut. Eli meillähän on aina ollut lävistysmitoitus noille pilareille tässä ohjelmassa, eli isoille rakenteille. Mutta nyt meillä on tullut myös seinän päätepisteiden lävistys. Ja se siis tarkoittaa sitä, että jos meillä on rakenteessa seiniä tai seinänurkkia, niin kuin täällä, niin niihin syntyy leikkausvoima. Eli mikä kuvaaja tässä on esille, niin tässä on tarvittava leikkauskapasiteetti. Ja tämähän löytyy täältä betonimitoitusvälilehdeltä, löytyy tarvittava leikkausvoimalaatalle. Eli sen tuloksen nimi on tämmöinen kuin Shear Capacity Required. Eli tämä kertoo sen, että paljon me tarvitaan leikkauskestävyyttä. Ja niin kuin näkyy, niin aikaisemmin me jouduttu käsin arvioimaan nämä seinän päätypisteet ja seinän nurkkapisteet. Ja täällä näkyy selvästi, että tuo nousee jonnekin 120-130 tämä vaadittava leikkausvoima tuossa seinän ulkoreunassa. Tämä sininen alue tässä sisällä tarkoittaa sitä, että ohjelma automaattisesti tunnistaa tukivyöhykkeet, eli noi seinän tukemat alueet, eli täällä se menee nollaksi se tarvittava leikkausvoima. Mutta heti siinä ulkopuolella tapahtuu lävistykseen liittyvä ilmiö, joka on tämä seinän päätepisteet. Ja se löytyy siis betonivälilehdeltä ja sitten se löytyy tästä lävistyskohdasta. Ja se määritys tapahtuu sillä tavalla, että voisin ottaa noin oikeastaan pois noin, mitä mä oon tänne valmiiksi määrittänyt, niin näette, mitä se tehdään tyhjästä. Eli otetaan täältä toi kohta lävistys. Ja aikaisemmin meillä oli vain tämä pilarilävistys, eli tässä oli pilarilävistys. Nyt meiltä löytyy tämä seinän päätepisteen lävistys. Ja se käytännössä tapahtuu vain sillä tavalla, eli valitaan tuo seinän päätepisteen lävistys ja klikataan näitä pisteitä. Ja se automaattisesti tunnistaa siitä mallista sen, mitä siellä on. Eli tässä se huomasi, että tämähän on nurkka, se menee noin. Tuollahan on seinän pääty, se menee noin ja se menee noin. Ja tässä on ihan hyvä katsoa tämän saman aikaan laittaa tulokset päälle, missä näkee tämän laatan leikkausvoiman. Tämä punainen on se piiri, minkä tämä FEM-design laskee, eli tämän punaisen alueen voimat tämä FEM-design ottaa tuosta kuorimallista ulos. Ja niin kuin näkyy, se aika hyvin vastaa, mitä tuolta kuorimallista löytyy se, että siinä tulee riittävästi sitä lävistysvoimaa siihen. Mitä muuta me voidaan tehdä tässä? Eli me voidaan jokaiselle näille pisteille, mitä me äsken määritettiin, niin meillä on ominaisuudet ja niitä pystyy muokkaamaan tällä kysymysmerkillä. Eli meillä on mahdollisuus antaa sille tunnus. Sitten me voidaan sanoa suunta. Eli me voi olla tilanne, että meillä on seinä laatan päällä ja se lävistyy alaspäin. Tai sitten meillä on seinä siellä laatan alla ja se lävistyy ylöspäin. Eli nyt tämä on ihan oikein. Eli me ollaan laitettu, että se lävistyy ylöspäin, koska se tukeva seinä on siellä alla. Sitten se lävistysvoiman laskemiseen meillä on useampi menetelmä. Eli max tarkoittaa sitä, että otetaan suurin näistä femialkion voimista tuossa piirissä. Okei, tässä on se ongelma tässä maksimimenetelmässä, että se voi olla hyvin iso se, varsinkaan jos me ollaan keskiarvoistettu sitä. Ja silloin ainakin se beta-kerroin, mikä lävistyksessä kuvaa sitä epätasaisesti jakautunutta lävistysvoimaa, kannattaa laittaa ykköseksi tuossa piirissä. Sitten me voidaan integroida tuon koko punaisen piirin yli. Ei pehmennetyistä arvoista tai pehmennetyistä arvoista. Eli otetaan vaikka toi pehmennetty arvo. Eli meillä on suoraan pehmennetty, laskettu keskiarvon lävistys ja lasketaan se pehmennetystä menetelmästä. Tuossa on piirin etäisyys. Lävistyksellähän se on 2. Tässä on laitettu 1,5, joka on niin kuin tavallaan vähän niin kuin varman puolella. Ja sitten tuossa on rajoitettu, että miten pitkälle se saa mennä. Eli loputtoman pitkällähän sitä ei voi jatkaa, koska sitten menee taas vaaralliselle puolelle se kapasiteetti. Ja tämän jälkeen, kun tämä on määritelty, meiltä löytyy myös nämä tavalliset lävistyslaskennan asetukset. Eli meillä löytyy beta, joka kuvaa sitä lävistyksen epäkeskeisyyttä, eli miten epäkeskeisesti se lävistys on jakautunut siihen piiriin, mikä on se efektiivinen leveys ja mikä on K-max-kerroin siinä lävistyksessä.
Ja tietysti jos te käytätte sitä maksimiarvoa, niin silloinhan suositus olisi, että tuo beta laitetaan ykköseksi, eli tämä epäjatkuvuuskerroin tai epätasaisesti jakautunut kerroin, johtuen siitä, että silloinhan se on huomioitu jo suoraan siinä maksimiarvossa se epätasaisesti jakautunut leikkausvoima, eli me otetaankin leikkausvoima maksimi siinä piirissä. Tai sitten me voidaan huomioida automaattisesti kuormituksen perusteella, tai sitten voidaan ottaa joku näistä Eurocoden valmiista CMOista tai kirjoittaa itse se kerroin, että miten epätasaisesti se leikkaus on jakautunut siinä piirissä. Ja sen jälkeen vaan painetaan tuosta tarkasta, ja nyt täältä saadaan käyttöasteet. Eli suurin käyttöaste on tuollaan 109%, ja tästä löytyy oma käyttöastegraafi, jonka nimi on vaan suoraan RC Punching, eli lävistyksen käyttöaste. Ja se suoraan vaan sanoo keltaisena, vihreänä tai punaisena ne alueet, mitkä sieltä löytyy. Ja tästä saa tietenkin raportin tällä suurennuslasilla, eli jos mennään vaikka katsoa tuota seinän nurkkaa, niin tuossa näkyy se piiri, tässä näkyy se leikkausjännitys siinä piirissä, ja sitten se leikkauskestävyys, ja se tulee betonin kapasiteetista. Ja mitä tässä pitää ymmärtää, niin täällä laatassa pitää olla raudotus, eli tälle pitää olla syötettynä raudotus tänne laattaan, eli nyt tänne on laitettu 12 millin teräkset yläpintaan, 150 jaolla, eli ja täällä on 16 millin teräkset 150 jaolla. Eli se leikkauskapasiteetti tulee näistä, mitä sinne laattaan on oikeasti laitettu, eli se pitää olla joku raudotus siinä laatassa ennen kuin tämä voi tehdä. Sen lisäksi, jos tämä ei kestä, niin kuin tämä laatan ulkonurkka nyt täällä on käynyt, niin meillä voi olla myös mahdollisuus laittaa tänne, mennään takaisin tuonne lävistyspuolelle. Niin meillä on mahdollisuus myös laittaa tänne lävistysrautaa ihan niin kuin noille pilareillekin, eli tuohon voidaan laittaa lävistysrautaa tai voidaan laittaa vaikka vähän enemmän tonne, eli tällä tavalla voidaan sitten saada se kestämään, jos ei se kestä muuten, eli saadaan sinne lävistysrautaa. Ja nyt jos me tarkastetaan uudestaan nämä, niin nyt tietysti saadaan erilainen käyttöaste, että, ja sitten tietysti se kertoo, jos siinä sijoitteluehtojen, niin kuin tässä oli ongelma sijoitteluehtojen kanssa, niin me saadaan nyt erilaiset käyttöasteet sinne. Jos me nyt otetaan se raportti, niin nyt se kapasiteetti on näiden lävistysrautojen kanssa. Tämä muistuttaa hyvin paljon meidän normaalia lävistysmitoitusta, mutta nyt se on vaan sitten seinänurkille. Eli tässä oli tämä pähkinänkuoressa tämä laatan tai anteeksi seinänurkkapisteiden lävistyminen. Eli muutama asia piti olla valmiina, eli piti mennä tänne lävistyspuolelle, ja sitten tässä piti määritellä ne seinän nurkkapisteet, jotka te haluatte tarkastaa. Sitten toi seinän nurkkien kulma ei saa ylittää 135 astetta, kun sitten se ei ole enää seinän nurkka, vaan se on niinku suora seinä, ja sitten puhutaan ihan seinän globaalista leikkautumisesta. Ja sen lisäksi meillä oli tässä lävistyksessä oli kolme menetelmää, millä me laskettiin se voima, eli voidaan integroida sen punaisen viivan yli tai käyttää maksimiarvoa. Ja sen lisäksi voitiin muodottaa sitä beta-kerrointa, jolla huomioitiin se epäkeskeisyys siinä, ja kaikista saadaan sitten raportti. Katsotaan vielä sitten lopuksi, mitä uutta meillä on tullut, tai katsotaan ensin toi esimerkki tuosta, miten meidän epälineaarinen ratkaisija on muuttunut tässä versiossa. Eli tässä on nyt esimerkki hyvin tyypillinen, mitä meidän ohjelmalla tehdään, eli lasketaan jäykistäviä seinälinjoja. Eli tässä on betonielementtejä pinottu päällekkäin. Niin mitä tässä nyt sitten se ihmeellinen asia, mitä me ollaan tässä tehty? Eli me ollaan laitettu tänne epälineaarisia ominaisuuksia ne betonisaumoihin. Eli me ollaan laitettu tänne alareunaan ei-puristusta niminen liitos. Sitten me ollaan syötetty tänne tuolla truss-käskyllä, sauvakäskyllä tämmöisiä liitosrauta, jotka menee myös meidän tuohon Prefab Print-ohjelmaan, jolla voidaan sitten laskea kaatumisvarmuus ihan oikeasti, myös näiden saumaterästen kapasiteetti. Sitten me ollaan laitettu tänne, eli tämä sauma ei ota leikkausta kuin 68 kilonewtonia, eli nyt kun tämä seinä lähtee kaatumaan, niin tänne tulee iso leikkaus tänne pystysaumaan, ja nyt tähän on laitettu rajaksi 68 kilonewtonia, jonka jälkeen se plastisoituu ja jakaa muualle. Eli tämä torni kaatuu enemmän, tulee isommat kaatavat voimat, alareunan epäkeskeisyys on isompi kuin toi vaijerilenkit myötää tai saumateräkset myötää tässä pystysaumassa. Ja se mikä tässä on muuttunut, niin aikaisemmin jos tän olisi laskenut tämän mallin, tämä laskenta-aika olisi ollut ehkä 3 minuuttia, nyt me ollaan saatu puristettua tämä laskenta-aika noin 1 minuuttiin. Ja meillä on täysin uusi tulos täällä, eli täältä löytyy joko kuormatapausten alta tai kuormayhdistelyjen alta löytyy tämmöinen kuin plastic condition. Ja se tulos näyttää tältä. Eli punaisella värillä te näette semmoiset alueet, missä saumat on plastisoitunut. Eli nyt tässä tämä sauma on punaisena ja toi sauma on punaisena melkein tuonne ylös asti. Ja vihreällä on ne, jotka on elastisella alueella.
Ja sinisellä on ne alueet, jotka on auennut, eli tuolla. Eli ensinnäkin laskenta on nopeampaa epälineaarisesti, ja toisekseen te näette, mitä siellä tapahtuu. Eli tässä näkyy tämä tullut tämä plastic condition tila. Vähän paksumpana tuo kynä, niin näkyy paremmin. Ja kolmas asia on se, että jos se iteröinti ei mene läpi, eli tämä koko jäykistävän seinälinjan kapasiteetti on ylitetty tässä rakenteessa, eli meillä on niin paljon vaakavoimaa, että nämä kaikki nettopoikkileikkaukset plastisoituu tai sitten se kaatuu se seinä ihan oikeasti, niin silloin se iterointi pysähtyy ja te näette sen sillä hetkellä sen iteroinnin tuloksen. Eli silloin te näette vaikka 70% kuorman tulokset ja se antaa teille varoituksen, että täyttä kuormaa ei voitu saavuttaa. Ja voidaan vielä katsoa vaikka noi kuorimallin jännitykset pystysuunnassa. Eli tuossa on jännitykset Y pystysuuntaan keskimäärin noissa kuorimalleissa, miltä se näyttää. Ja otetaan vielä vähän isompi toi siirtyvä kuva, ja niin näkee paremmin, mitä siinä tapahtuu. Eli otan toi pois päältä. Eli täällä meidän saumat on auennut. Eli täällä oikeastaan aina, mikä pitää sen paikallaan, on noi saumateräkset. Samaten täällä se on auennut, ja sitten tässä saumassa tapahtuu leikkausta, kun siellä on se plastinen rajavoima. Mut siis se, mikä tässä on nyt uutta, niin on tullut tuo uusi tulos, ja se, että nämä pystyy nopeammin laskemaan näitä epälineaarisia malleja. Tänään ei mennä kumminkaan syvemmälle tuohon, vai onko jollain joku kysymys siellä. Pitäisikö seinän alareunan ottaa puristusta, mutta ei vetoa? Se ottaa puristusta, mutta ei ota vetoa. Eli se ainoastaan se veto menee tässä mallissa pelkästään näille saumateräksille. Eli jos me katsotaan täältä meidän liitosvoimat näiden elementtien välillä. Eli täältä löytyy tämmöinen tulos kuin connection forces. Ja tämä punainen väri kertoo puristusta, eli meillä on täällä on toi puristusalue, ja täällä ei näy mitään voimaa tällä alueella, eli nyt täällä ei vaikuta mitään voimaa, ainoastaan se saumateräkset, mitä me ollaan tänne piirretty, niin vaikuttaa täällä, ja samaten täällä, eli täällä ei vaikuta mitään voimaa siinä rakenteessa, eli se ei ota puristusta se sauma. Te voitte itse määrää, eli se puristuspuoli voi olla nolla, tai sitten siellä voi olla pienempi jousi, vaikka jolla kuvataan niitä saumateräksiä, tai sitten voidaan tehdä vielä hienommin kuin tässä, eli me voidaan mallintaa ne saumat sinne, eli missä kohtaa ne sijaitsee ne vetoresultantit sitten siinä. Jos nämä ottaa pois, niin sitten tietysti se tilanne pahenee, ja se mikä tässä nyt sitten epälineaarisessa laskennassa on aina hienoa, niin se on se, että me saadaan tuo kaatumisvarmuus oikein, eli täältä löytyy tämmöinen kohta kuin local stability ja sitten kaatumisvarmuus, eli jos me lasketaan näiden seinien kaatumisvarmuutta, niin tämän seinän kaatumisvarmuus on paljon niin kuin realistisempi ja niin kuin tavallaan epävarmemmalla tai siis varmemmalla puolella, koska nyt sinne menee enemmän sitä kaatavaa momenttia, kun tuo pystysauma plastisoituu ja se irtoaa tuolta. Eli nämä kaatumisvarmuustarkastelut on nyt sitten oikein näille betonielementeille. Okei, jos ei tästä ole muuta kysymystä, niin mennään katsomaan, mitä uutta meidän tuonne betonimitoituspuolelle on tullut. Oikeastaan mä voisin vielä tällä mallilla näyttää yhden nopean uutuuden. Eli jos me katsotaan vaikka ihan mitä tahansa, katsotaan vaikka kuorimallin jännityksiä. Me halutaan vaikka tietää noi betoniseinien pystyjännitys. Eli tässä on betoniseinien pystyjännitys. Ja usein se ongelma on sillä, että meillä on täällä PEMI-mallissa joku älyttömän iso nurkka-arvo jossain, joka määrittää sen koko rakenteen tarkastelumittakaavan. Ja nyt tähän on tullut tämä, varsinkin kun värikarttoja käsitellään, niin tähän on tullut uusi mahdollisuus. Eli ensinnäkin voidaan ladata tänne erilaisia teemoja valmiiksi, eli jolla voidaan nopeasti ottaa kantaa siitä, minkä näköinen tämä värikartta on. Eli täällä voi hyvin nopeasti vaihtaa tätä ulkonäköä, tämän ohjelman ulkonäköä. Ja toinen, mikä tässä on tullut, mikä on tullut paremmaksi, niin nyt me pystytään myös lataamaan ja tallentamaan näitä värikarttoja. Eli tänne voidaan vaikka syöttää joku valmis värikartta, missä on joku betonin mielekäs asia. Eli tässä on vaikka 0,4 megapaskalia toi raja-arvo, ja tässä näkee sitten, että missä kohtaa se ylittyy. Eli me voidaan tehdä tänne valmiiksi tallentaa värikarttoja, jotka on vaikka verrannollisia teräksen myötölujuuteen tai betonin vetokapasiteettiin tai johonkin muuhun mielekkääseen arvoon. Eli te voitte itse tänne nykyään tallentaa näitä ja sitten myös hyvin helposti tehdä näitä erilaisia värikarttoja sitä varten, että voi tätä ulkonäköä sitten, millä nämä tulostetaan, niin muuttaa nopeasti.
Okei, avataan seuraava malli ja katsotaan toi, mitä uutta meillä on tullut betonimitoitukseen. Eli lähdetään katsomaan rakennuksen mitoitusta. Eli meillä on nyt tässä valmiina laskettu betonimalli täällä. Eli lähdetään vaikka tuosta kerroksesta katsomaan. Ja mennään tänne betonimitoitusvälilehdelle. Tässä on jo mallissa tulokset. Ja ensimmäinen asia, mitä meillä on tullut tänne uutta, eli jos katsotaan vaikka tätä betonin perusmitoitusasetuksia, niin meillä on nykyään mahdollisuus tarkastaa halkeamaleveys myös jollain muulla yhdistelyllä kuin puolipysyvällä yhdistelyllä. Eli nyt se laskee halkeamaleveydet ihan millä yhdistelyllä tahansa. Eli jos on jotain allasrakenteita tai jotain muuta tai joku tilanne, missä pitää tarkastaa usein toistuva yhdistely tai karakteristinen tai siltarakenne, niin meillä on mahdollisuus laskea halkeamaleveys useammalla eri yhdistelyllä. Ennen se oli vain linkitetty puolipysyvään yhdistelyyn. Sitten toinen uutuus, eli mennään tähän meidän elementtikaistatyökaluun. Tähän meillä on ollut aikaisemminkin, eli jos meillä on kuorimalli, missä on tuloksia, siihen me voidaan itse rakentaa uusi elementtikaista, eli se käytännössä tarkoittaa sitä, että tänne rakennetaan joku tarkastelukaista, joka mitoitetaan niin kuin palkkina. Eli tämä on ollut meillä aikaisemminkin, mutta se mikä tähän on tullut uutta, eli jos katsotaan näitä mitoitusasetuksia, esimerkiksi tämän elementtikaistan mitoitusasetukset, eli tähän on tehty sisäinen pilari. Meillä on nykyään mahdollisuus laittaa tänne lisäepäkeskeisyys, eli tällä voidaan huomioida kuormituksen tai jonkun muun asian aiheuttama epäkeskeisyys, mitä meiltä puuttuu laskentamallista. Epäkeskeisyyksien käsittely on myös paljon monipuolisempaa, mutta siis tämä on nyt uusi juttu, mikä on tänne tullut. Palomitoitushan meillä on ollut aikaisemminkin, mutta myös tämä käyttäjän määrittämä epäkeskeisyys on tullut. Eli nyt jos me mitoitetaan, me ei voidakaan mitoittaa, meidän pitää ensin laskea tämä malli, eli tähän pitäisi mennä ihan pieni hetki, mä lasken ton rakenteen, niin saadaan tulokset tähän. Eli sen lisäksi, että jos laskentamallissa on seinässä epäkeskeisyyttä, niin sen lisäksi meillä nyt on myös epäkeskeisyyttä tuossa elementin ominaisuuksiin pystytään laittamaan. Ja nyt siinä tietysti raportista löytyy myös se lisäepäkeskeisyys. Ja tämä pätee sekä sauvamalleille että näille elementtikaistoille. Kuorimalleille meillä on vielä semmoista, joka summaisi siihen toisen kertaluun ilmiö. Eli jos katsotaan kohta tätä kuorimallin ominaisuuksia, niin siinä se on vähän eri tavalla tehty. Eli siinä kuorimalleissa pitää olla vielä siinä rakenteessa se epäkeskeisyys. Mutta varmaan tulee tämän vuoden aikana noissa päivityksissä myös se mahdollisuus. Joo, pahoittelu tosiaan taas pitänyt olla valmiiksi laskettu. Niin. Ja sama pätee sitten, jos mennään tuonne betonimitoitukseen, eli jos meillä on täällä pilari jossain, vaikka tässä nyt on, täällä meillä on pilari, niin jos me katsotaan tätä pilarin mitoitusasetuksia, niin täällä on, nyt me ollaan elementtikaistassa, eli pitää olla tuossa betonipilarin mitoituksessa, eli täällä on nyt nämä mitoitusasetukset tuossa. Niin täällä on myös sama homma, eli tänne käyttäjä pystyy sitten sanoa, että tämä pilaria kuormitetaan jostain syystä, joko laatta vääntyy tai sitten meillä on joku laakeripinta tai joku muu syy, minkä takia meillä on epäkeskeinen kuormitus. Ja nyt me voidaan toi tarkastaa tämä pilari. Ja otetaan tuo pilarin raportti, niin näette, että se tosiaan tulee sinne myös siihen mitoitusraporttiin, eli avataan tuolta toi mitoitusraportti tämän pilarin osalta. Eli tänne tulee tämmöinen teksti, eli tänne on ylijäjätty eurokoden epäkeskeisyysasetusten ja sinne on syötetty toi 20 miljoonaa nyt lisää epäkeskeisyydeksi vielä. Eli tämmöinen teksti tulee ja se tietysti on mukana sitten niissä mitoitusmomenteissa se epäkeskeisyys. Mikä tietysti on ihan oleellista, että jos on joku epäkeskeinen kuormitus, mitä ei haluta syöttää siihen laskentamalliin, niin ne voidaan ottaa huomioon. Ne voidaan ottaa huomioon näille elementtikaistoille, ne voidaan ottaa huomioon pilareille ja se seinille siinä ei ole vielä mahdollisuutta, eli jos mennään katsomaan seinän mitoitusasetuksia, niin kuin huomaatte, niin toisen kertaluvun ilmiöiden kanssa me voidaan huomioida vain alkukäyryydet, toisen kertaluvun käyryydet ja minimiepäkeskeisyys, joka on 2 senttiä. Et jos te haluatte noihin seiniin mukaan, niin silloin se pitää olla laskentamallissa. Mutta tähän myös saa siihen ensimmäisen kertaluvun momenttiin saada epäkeskeisyydet. Mä varmaan luulen, että tähän tulee myös se mahdollisuus näihin seiniin sitten jossain vaiheessa.
Sitten meidän ohjelma pystyy laskemaan automaattisesti raudoituksen näille elementeille, ja sitä on parannettu paljon. Eli otetaan nyt esimerkki vaikka tuosta pilarista. Eli mennään tähän automaattiraudoitukseen, ja tässä on kaksi asiaa, eli tässä on asetukset ja automaattiraudoitus. Eli tuossa on asetukset, ja katsotaan, mitä siellä asetuksista löytyy. Eli nyt me voidaan optimoida, ennen me pystyttiin vain optimoimaan raudoitusta, nyt me voidaan optimoida myös poikkileikkausta. Eli jos se on liian pieni se poikkileikkaus, niin edellinen versio vaan sanoi, että ei kestä tämä palkki, tämä pilari. Nyt meillä on mahdollisuus kokeilla nopeasti erilaisia poikkileikkauksia, erilaisia raudoituksia, eli me voidaan ihan oikeasti optimoida se niin kuin täydellisesti se yksi pilari tai palkki tässä. Toinen, mikä meillä on tullut uutuus, eli tämä epäkesken, tai siis tämä automaattiraudoitus aikaisemmin, jos me nyt automaattiraudoitetaan toi vanhalla tavalla, niin se huomioi vaan sen murtorajatilan rasituksen, ja silloin siinä kävi sillä tavalla, että se raudoitus meni epäsymmetrisesti, niin kuin näkyy, eli tämä toinen sivulla ei ole juurikaan mitään raudoitusta, ja täällä on paljon raudoitusta täällä toisella sivulla. Se johtuu tietysti siitä, että meillä on statiikan momentti ja epäkeskeisyys on vaan toiseen suuntaan, eli silloinhan se on ihan luonnollista, että se kannattaa raudoittaa näin. Mutta usein käytännössähän meillä on rasitus kumpaankin suuntaan, ja silloinhan se kannattaa tehdä sillä tavalla, että me pakotetaan se symmetriseksi raudoitus. Eli tämä on uusi vaihtoehto. Eli me voidaan pyöreät pilarit pakottaa symmetriseksi, ja nämä neljänmalliset pilarit ja palkit pakottaa symmetriseksi. Ja nyt jos me automaattiraudoitetaan, niin se ensin heitti sen suurimman sivun raudoitustarpeen ja kopioi sen saman raudoitustarpeen tuonne toiselle sivulle. Eli tämä automaattiraudoitus on paljon käytännöllisempi nyt tässä uudessa versiossa. Rautojen piirtoon meille on tullut sitten paljon uusia juttuja. Eli aikaisemmin meillä oli laattojen ja näiden palkkien piirtoasetukset, ne löytyi täältä kerroksista. Eli nyt meillä on se ihan uudessa paikassa. Eli otetaan nyt esimerkki vaikka tästä laatasta. Eli aikaisemmin laattojen piirto oli tässä. Eli tässä valitaan kerros ja tässä oli nappula, jolla valittiin se. Ja nyt tässä uudessa versiossa ne on tänne koko ohjelman asetuksiin mennyt. Eli meillä on näkymäasetukset ja näkymäasetusten alta löytyy raudoitukset. Eli täällä voidaan sitten kytkeä tämä raudoitusten piirto päälle palkeille, viivamalleille ja kuorimalleille. Ja niin kuin näkyy, niin nyt tuli esille. Eli se on muuttanut paikkaa. Toinen uutuus tässä rautojen piirrossa on se, että nyt voidaan sanoa joka ikiselle kerrokselle eri väri. Eli tämä nyt ehkä hirveän selkeä on, mutta tässä on kaikki kerrokset esitetty, mutta siellä on eri kerrokset eri värillä, eli helpommin löytää sen halutun raudoituksen, jos te haluatte nämä kaikki nähdä samaan aikaan tässä mallissa. Nyt mä otan kumminkin tuon kuorimallien raudoituksen pois päältä ja katsotaan vielä viimeiset uutuudet tähän betonimitoitukseen. Eli poistetaan vaikka kaikki raudoitteet, mitä tässä mallissa on, ja lähdetään raudoittamaan uudestaan tätä. Eli otetaan laattojen raudoitus, ja meillä on nyt mahdollisuus tehdä manuaaliraudoitusta tai automaattiraudoitusta. Ja automaattiraudoitukseen on tullut paljon, laattojen automaattiraudoitukseen paljon uutuuksia. Eli tässä on tämmöinen hammaspyörä, ja tällä hammaspyörällä voi nykyään sanoa sen piirtovärin näille kaikille raudoitekerroksille. Toinen uutuus tähän laatan raudoitusasetuksiin on tullut se, että nyt meillä on mahdollisuus, kun me haetaan ensin perusrautaa, eli perusverkkoa, joka pannaan joka tapauksessa laatalle, ja lisäverkkoa, niin nyt kun me optimoidaan, me pystytään optimoimaan paljon tehokkaammin. Eli me voidaan vaikka etsiä minimikokoisia alueita tai sitten minimikokoisia suorakaiteita. Eli lisäksi voidaan pakottaa, että sinne ei synny hirveän pieniä alueita. Eli voidaan sanoa, että mikä se toi on pienin raudataverkon koko, mitä se sinne laittaa. Eli tämän pystyy sanomaan. Eli optimointiasetukset on muuttunut. Ja tämä 30-40% säästää raudatusta verrattuna siihen vanhaan optimointitapaan. Eli jos me nyt toi raudoitetaan automaattisesti tämä laatta rasitustilan perusteella, niin tämä antaa paljon järkevämmän ratkaisun. Eli sinne ei tule hirveän pieniä, ja sitten toisekseen pystyy paremmin ottamaan kantaa siihen, että miten se optimoi. Eli nämä alueet ei ole enää hirveän pieniä. Ja sitten toiseksi oli tämä väri, niin kuin näkyy, niin nämä kaikki piirretään nykyään eri värillä, ja ne saa nykyään täältä sitten näkyviin. Ja tietysti luonnollisesti nämä siirtyy, josta DVG:nä tuotetaan, niin tämä menee eteenpäin seuraavaan ohjelmaan tai ohjelmointirajapinnan kautta saatte nämä raudoitustiedot siirrettyä seuraavaan ohjelmaan jatkokäsittelyyn varten. Tämä nappula, mikä tähän on tullut, niin tämä käytännössä tarkoittaa vain sitä, että aina kun te muutatte mallissa jotain, niin se automaattisesti laskee sen rakennemallin aina siinä samassa. All right, mä luulen, että tässä on nyt tunti näytetty näitä uusia ominaisuuksia, niin mä luulen, että tämä riittää tällä kertaa, mutta
Katsotaan, meillä on toinen webinaari vielä tästä samasta aiheesta, eli katsotaan tuossa vaikka pari viikon päästä sitten lisää. Onko tuolla kenelläkään, ootas nyt, että täällä on kysymys, eli ei kun ei ole, kun tähän on vastattukin, eli kysymys oli, että pitäisikö seinän alareunan ottaa puristusta, mutta ei vetoa, eli se liittyy siihen edelliseen malliin. Okei, eli oliko tähän betonin raudotukseen nyt jotain kysymyksiä näihin uusiin ominaisuuksiin? Hei, jos ei ole kenelläkään mitään kysyttävää tähän raudotukseen liittyen, niin kiitoksia tosiaan kaikille, että pääsitte mukaan. Ja tosiaan mä pistän kutsut sitten vielä kaikille tuohon seuraavaan webinaariin, niin katsotaan lisää. Eli meillä oli tosiaan niin paljon tässä asiaa, että näitä ei pysty kaikkia uusia juttuja millään näyttää yhdellä kertaa. Mut tosiaan kiitoksia mielenkiinnosta ja toivottavasti tuutte jatkossa webinaariin. Ja jos haluatte ohjelman koekäyttöön, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä vaikka allekirjoittaneeseen tai meidän muihin työntekijöihin, niin autetaan mielellään teitä alkuun. Kiitoksia ja palataan.